Paljon sä tienaat? Ihan silleen normaalisti, en mä nyt välttis viitti puhua niin siitä. Täällä on nyt, kato, kaikkien suomalaisten, ketkä on yli 100 000 euroa tienannut, niin täällä lehdessä on niitten tiedot. Ja kato, tää sanotaankin vielä, että jos haluat kenen tahansa tulot tietää, niin menet vaan lähimpään verotoimistoon ja kysyt sieltä. Se saa, sen saa sieltä kuulla selville. Niin, no sit sun täytyy mennä sinne ottaa selvää. Ei muuten, mut kun teidän Jari Pekalla oli uudet naikit. Mitä? Lenkkarit. Taas. Niin. Uudet naikit. No joo, mut kato, poika on kasvava siässä ja pelaa ja touhuu ja menee ja näin, niin pitää nyt saada hyvät kengät alle kuitenkin. Niin. Ei vaan Tokmannilta kelvan. Häh? Niin kuin Jussille. Meidän Jussillepä kelpas. Tokmannilta. Niin, no, mutta eikö se ole pääasia kuitenkin, että kengät niin on hyvät ja istuu ja ei silloin niin väliä, että mistä ne hankkii? Ei varmaan. Mitäs sä muuten teetkään työksessä? IT-alalla hommissa. No teikänään siihen. Täällä on just paljon IT-alalla, ketkä on tiennyt yli 100 000 euroa. Tiedätkö yli 100 000 euroa vuodessa? Tuleekohan sieltä jotain lätkää tänään? No ei se kuule varmaan mitään lätkää tänään tuu, mutta täällä bitcoineillahan on just. Ihmiset tienannut paljonkin. Tässäkin tämmönen nuori jamppani toistakymmentä miljoonaa. 24 miljoonaa itse asiassa, jos tarkkoja ollaan. Niin. No hurjii summii. Ja IT-alalla on ollut sekin. No onko sinulla bitcoineja? Ei oo bitcoineja, ei. Ei tarvi olla bitcoineja, vaan kun on niin väliksi. Häh? Joo. Onko sillä oikeasti noin paljon väliä sulle, että mitä no mä tiedän? No ei siis, välihän ei just, ja just välihän ei oo just yleensä niillä rahalle, kellä sitä on. Kellä sitä on, niin niillä ei olekaan. Ne sanoo, että sillä on niin paljon merkitystä, ei oo silleen väliä. Häh? Mitä häh? Joo. Mut hei, mitä tienaat nytte? Sano nytte. Sano paljon tienaat. Paljon tienaa. Paljonko Matti tienaa? Paljon jää niinku viivan alle? No jumalauta, 6,5 tonnia kuussa. Aika naurettavaa lesoilla palkallaan tolleen.